Hyvää iltaa, arvoisa jääkiekkoyleisö. Se on talvi olympialaisten huumaa. Siellä pitäis olla kylmää, mut siellä onkin kuumaa. Ja jäpät toisiinsa kun törmää, femmat vaihtuu. Ja selännekin valmistautuu vikaan taisteluun. Siellä on nähty Tami Tamminen. Siellä on nähty Esa Tikkanen. Siellä on ollut Raipe Helminen. Mut hei Jari, antaisit sä nimmarin? Ne sirklaa oikeelle ja vähän vasemmalle. Ne pujottelee kun mikäkin Walanderin Kalle. Ilmapeinit ja molari menee hajalle. Hei Jari, kato mitkä bauerit. Erkka Jarmo ja Jari ja Timo Jutila. Siinä on valmennustiimi, josta lähtee hyvä tutina. Nyt jätkät juovat päähän ja powerit jalkaan. Mailat jäähän, kiekko tippuu, peli alkaa. Pitkä päätyyn ja joka jannu perää. Siin vaiheessa viimeistään jo merta rantaa herää. Erkan ansiosta pysy lapa ehjänä. Erkan ansiosta strategia kestävä. Nyt siellä on Teemu Teme Selänne. Siellä on Juha-Matti Aaltonen. Siellä on Billström sekä Jokinen. Mut hei Jari, antaisit sä nimmari? Ne sirklaa oikeelle ja vähän vasemmalle. Ne pujottelee kun mikäkin Walanderin Kalle. Ilmapeinit ja molari menee hajalle. Hei Jari, kato mitkä bauerit. Tami Tamminen. Nyt siellä on Teemu Teme Selänne. Siellä on Billström sekä Jokinen. Mut hei Jari, antaisit sä nimmari? Ne sirklaa oikeelle ja vähän vasemmalle. Ne pujottelee kun mikäkin Walanderin Kalle. Ilmapeinit ja mola